Me pelataan tätä Fifa 14. Me avataan näitä päkkejä. Meillä on 8 tonnia ja 152 kalikkoa. Me avataan näitä premium gold packia, ainakin yksi, sitten pari bronssipäkkiä. Siis yksi premium gold pack, koska ne maksaa 7,5 tonne. Näin päkkien parissa. Se oli kihis täällä. Heos on kihis täällä. Tänne me avataan päkki. Nyt me avataan ensimmäinen päkki. Mitä sieltä tulee? Premium gold pack. Anta meille jotain, Shaolin. Sieltä tulee. 22 reittyykset! Paljon se myy, paljon se myy! Onpas hyvä defensi, 55. Mä piksellä sinne! Oho! Meillä on tonni jäljellä, nyt vähän bronssipäkkejä. 400 maksaa bronssipäkki. Me ei avata premium bronssipäkkiä, koska se on liian kallis meidän varannoille. Ja nyt, sieltä tulee, kuka sieltä tulee? Sieltä tulee! Get pace! Get pace! Kontraktia kyllä tulee 2 ja sitten... Mitäs? Joo! Mä kviksellasin Tutsista! Nyt mun pitää opetella nää nappulat uudestaan. No niinpä! Ota premium gold pack. Jos mä varantoisin niin... Jälleenkin Fifa 14 pois ton verran. Hyvä ponseja, me ei tavata mitään, koska syyt. Koska me ei osteta niitä, koska meidän varannot ei riitä. Oi, tutte! 2 vedua tuli sieltä. Ensimmäinen on joku Slemman, sitten se on Headone. Itse asiassa. Ihan hyvä pelaaja. Yksi espanjalainen. Se on niin. Kato, koinsi 300 koins! Quicksellataan nekin. Eiks tosta koinsi? Me saatiin 13 koinsia, kun mä kviksellasin 300 koinsia. Eiks 13 suurempi luku? Jes, mä nyt kviksellaan. No ainakin mä sain tunteen mun joukkueeseen. Niin. Se pääsee kärkeen. Seuraava päkki. 400 maksaa. Siitä lähti. Me saatiin belgialainen Belgere. Käy pace. Sen pace on 75, on aika nopea pelaaja. Mä kviksellasin Ole liäkkää. Sitten seuraava päkki. Mä kvikselat kaikki, tai siis mä oon, koska mä oon kihomaton. Tää on viimeinen päkki. Se oli moro. Sieltä tulee. Ralle! Fifa raget.